Maahanmuuttajan poika kohta on aika riemuinen, aika joulun suloisen. Muutti Jeesus päälle maan, jätti taivaan hetkeksi vaan. Kuu ja tähdet valaisten, tietä luokse ihmisten. Näin kertoo Raamattu, sen pyhä sanasto. Kuu oli siellä paikalla ja tähdet seurana. Molemmat täällä vielä, mut Jeesus taivaan tiellä. Kiitos hyvä Jumala, kiitos rakkaasta pojasta. Taivaan kansi todistaa, tähdet sitä kirkastaa. Kun syntyi poika Marian lapsi, maahanmuuttajan.